Joo, sehän on tuo pyörän päivitys, tuo S-Elektro. Tämän. Tässähän oli semmoista vikkaa, että tää lämpesi tai joku ei näin tunne oikein mitään, että se vastustas täällä tai mitään. Mutta mulla taisi jäädä pari osaa tuolta moottorista sisältä. Nyt uusi ohjain. Tässä olla vähän parempi, joka on täällä. Tilasin AliExpressistä. Tämmösen, tässä on näytöt ja kaikki. Tässä on melko paljon johtoja, että munhan pitää taas, tuossa on virta-avaimelle. Munhan pitää taas tehdä erilainen liitin tuonne. Ja täällä on virtajohot. Mutta nehän on jo ok, nämä. Joo, tuossa on sitten, jos just haluaa tuonne tuo virta-avaimen. No niin, katsotaanpa, otetaan noin entiset pois. Tämä on sitten 24, 36, 48, tuo joka voltille 6-20 ampeeria. Niin pitäisi olla parempi kuin tuon toisen, kun siinä on 13. Niin nyt mulla oli täällä nämä kaasukahvajohot. Vihreä, sininen, punainen. Täällä ne on punainen, punavihreä ja musta. Eli näin. Nämä joutaa tältä irti. Nämä on vaan tämmöisillä nyt itellä. Ja hyvin on pysynyt. Mutta nythän me ei tarvita sitä virtaa sinne tuonne kaasukahvalle, kun me saadaan näyttöakku. Eli joo, tämä otetaan. Tämä pitäisi vaihtaa taas toisenlaiseen. Eli mullahan nämä nyt oli musta tulee moottorilta ja se on sininen. Sininen on keltainen ja punainen on vihreä. Mutta nämä oli eri päin, nämä vihreä ja sininen. Eli punainen olisi sininen ja musta olisi vihreä. Joo, tehdään niin. Ja tuossa toisessa ohjaimessa onkin tämä Intelligent Recognition. Eli tämä kääntää moottorisuunnan, tämä johto, kun käytetään yhdessä vaan. Se kääntää moottorisuunnan valmiiksi. No niin, nuo kaasujohot laittoi vaan tällainen suurin piirtein, että ne on nyt ehkä oikein tuon liittimen laittoon tuohon. Nythän meillä on sitten taas joutaa vaihtaa nämä. Mulla vielä löytyy täältä tämmönen liiti. Mutta tässä on vaan värit vähän väärin. Mutta pitää katsoa sitten tuolta ja liittää oikein. Tämähän me joutaa ottaa pois tästä. Tämä liiti. Ja tuo laittaa sitten. Tämä liittää siihen. Sen tilalle. Ei jaksa moottorin päästä ruveta vaihtaa. Ne on oikein. Täällä tuli melko hyvä ohjekirja mukana. Jarrut, kaasu ja polkimille, moottorille, akulle. Täällä on kaikki, miten laitetaan nämä. Joo, hyvät ohjeet on. Tää on Alipapasta tosiaan 30 vehde. Nyt olisi kaikki niinkö liitetty sillä suurin piirtein oikein. Virta päälle, katsotaanpa mitä meillä tapahtuu tänne. Ainakin tuonne syttyy valo tuonne kaasuun. Kato, syttyi näyttöönkin. Voiko tästä vaihtaa vaihteita? No. Ainakin jotain tapahtuu. 1. Pyriikö moottori? Ei. No nyt tämä on niinku oikein laitettu tämä virtalukko tänne. Se menee näiden näyttöjen näiden kautta, mutta jotta tätä säätiin, nyt tässä on 3 vaihetta. Eikä tuossa toisessa pyörässä, mutta
Ei se vaan sano mitään tämä. Piti ottaa oikein tää manuaali käyttökö. Sitten piti yhdistää tämä valakoneet johot, laittaa virrat päälle ja kaasua, mutta sitten otin tämä irti, kun se ei tarvi välttämättä HAL-anturia. Niin. Siinä on niinku ykkönen. Täältä pystyy vaihtelemaan, pitää plussaa ja miinusta pohjassa. Niin täällä on non-start zero, kilometrit, non-start zero. Täällä on hirviänä kaikkia juttuja. Numipääsi pois. Ykkönen on nyt päällä. Joo, ja piti käyttää uudelleen valakosta johtuen, että se lähti pyöri oikeaan suuntaan. No niin, mäpä käytän kaasua. Sehän näyttää nopeuttakin. Tämä on mukaan 20. Jaa, tässä on tämmönen. Se jää niinkö. Joo, täällä on niinkö cruise mode päällä. Laitetaanpa tuosta isompi vaihe. 3. Jarrutetaan. Nyt kokeillaan. Oho. Sehän vähän ottaa jo. Sehän ottaa jo moottorin päälle tonne. Pitäisikö meidän laittaa tänne maksimi nopeus 40? Otapa uudelleen plussaa ja miinusta. Joo, tää on 36 volttia. Muuten jos laitetaan tänne 60, niin tippuu tuo akku. 36 volttia. Joo. Non-start zero. Tähän voitaisiin laittaa vaikka 35 ja tässä on vaihteet, näitä vaihteita voi laittaa, että kuinka monta vaihetta tässä. Laitaanpa 9. No nyt mä sain tämän jotenkin. Elikkä ykkösvaihteella se näyttää 2,3 tuommoista vauhtia. Kakkosvaihe. Saman tien tuollain. 6. Kolmosvaihe. 8. 4. 10. Vitosella tämä rupeaa jo tökkiin tää moottori. Tai kuuluu tommonen ääni. Joo. Ei se lämpene kyllä tuo. Joo, no se on, tuo pitää vaan säätää, mutta nyt se toimii. No niin, testataan. Joo, kyllä se toimii, mutta kaasua niin tosi hitaasti pitää lähteä vääntämään, muuten se ottaa liikaa ja moottori ei lähde mukaan. Joku vettää sillä sutia, mutta mun pitää vieläkin käyttää tuo moottori auki. Joo, kävin testaamaan Maxilla ja 30 kulukin. Pitää vaan katsoa nuo asetukset jotenkin, että miten ne saadaan sillä, että
Se ei ota niin hirveänä virtaa heti alussa ja ehkä pikkusen vielä fosforiasi. Mutta katsotaan. No niin, nyt on jotain taas säätelin täältä. Tää on nyt 9 vaihteella, 1. Tosi hitaasti. 3. Tää on vissiin voltteja, kurrensy tai jotain. 2. 3. 4. 5. 6 on ehkä mitä pystyy tällä nyt laittaa. Sitten kun mennään 7, niin tämä rupeaa tämä moottori ottaa vastaan. Joo, nyt. Mulla on nyt 9 päällä. Mutta ja ei lamppu toimi. Hirviä vastatuuli. Ja kyllähän tämä menee. Kyllähän tämä menee tää pyörä. Onneksi tää on tämmönen hiljainen yöinen tie, syksyinen. Niin voi vähän kokeilla. Lippis lentää päästä. Mutta joo, kyllä kulkee. Hei, täällähän on joku perkele. Mikä täällä? Onko täällä joku hätä? Ei mitään, kaustiin vähän vaan. Ai eihän siinä ollut mikään. Pikkusen oli kaatunut nuo lauan vuokraajat. Se toimii. Ohjelmat toimii. Mikä ei nyt harraa vastaa. Kunhan vaan polkaisee alkuvauhi ja tuolta ottaa uutta niin vaihetta. Aina isompaa. Kärsii vettä sillä 9. Ja nyt on vara-akku joku vanha, mutta silti se ei vienyt 2 pykälää. 10 kilsaa, 2 pykälää. Aika hyvin. Mutta on hyvä.